edelleen, niin saa uuden. Niin. Suoraan ylös. Sitten paitsi. Ei oo hyvää. Ei oo. Mun piti liikuttaa. Joo mä. Se oli vähän hölmö olosto. Hop, hop, hop. Oi, hei, nyt näyttää hyvältä. Se on vaan vasen käsi nyt tähän. Kunnoitkaan tämä. Hyvä. Yes. Hyvä, hyvä. Ja mä yritin vaan. Se on semmonen, ehkä sen pitäis vaan rullaa se. Semmonen repääsy vaan sen minkä. Ei pääse nyt siihen. No. Ei. Joo, joo, ei mitään. Ei tässä pääse suoraankaan. Ei haittaa. Ah. Aika muista. Hyvä. Nyt varpaalle käännän, jos se tuntuu hyvältä. Yes. Niin, nyt vasen käsi nopeasti. Eikö se oikein? Yes. Ei tos. Vähän. Tota mä just vähän niinku. Mä siis, se on vaan niin hankala se asento. Jei. Siinä. Se on parempi. Ui! Sieltä. Sä muuten otit. Mä rikoin sen. Ei usoo. Ei näy. Se on siinä. No nyt on vaikea. Se oli niin semmonen roikkuu sit. Olis pitänyt vaan mennä. Tavallaan jotenkin sinne tuntuu, että siinä vaan jotain asennosta pitää löytää. Mulla tää on. Ei. Toi se vaikea. Joo. Joo joo joo. Pau pau pau. Tala lähtee, mutta ukko ei. Tietenkin pikku tauko. Noi Markku. Mikäs on parasta kiipeilyssä? Kahvi. Okei, ei tullutkaan mitään semmoista. Ei jaksa syvällistä anteeksi. Okei, joo, no. Et koe sellaista vastustamatonta himoa olla osa kiveä tai jotenkin yhtä luonnon kanssa. Ainoastaan vessa. Haluan yhtyä luontoon. Haluat yhtyä luontoon. Kyllä. Niin mä vähän ajattelinkin. Pääsee vaan kotonta pois. Totta. Niin. Ja jos ei olisi videolle menossa, niin juotaisi vaan kaljaa ja poltettaisi tupakkaa. Mut paremman puutteessa, niin mutteripannu kahvi on kyllä ihan hyvää. Mitään ei olla vieläkään päästy ylös, mutta ehkä se ei ole tarkoituskaan. Sinänsä. Kyllä joo. Se on tätä lifestylea. Tässä me halutaan erottautua noista. Oi, nyt menee pullo! Tää on ihan taikatemppuja koko ajan. Tsekkiläisiltä. No mennä. Tuossa on polvi. Siinä. Sääri. Toi joo, sitä. Hurraa. Mitäks mä oon? Mitä? Matkaa? Niin. Joo. Thank you.
yksi pari. Yritys 237. I got you. You got me. I got you, babe. Hey, boss.